Työelämäpalvelut tuottavat arvokasta hyötyä asiakkaillemme. Palvelujen avulla huolehdimme, että apua ja tukea on saatavilla juuri silloin, kun sitä eniten tarvitaan. Johdolle tarjoamme monipuolista strategisen työkykyjohtamisen tukea. Johto voi esimerkiksi seurata ja hallita sairauspoissaolojen aiheuttamia kustannuksia, arvioida työterveysyhteistyön toimivuutta, tarkastella kuntoutus- ja eläketilastoja sekä verrata omaa organisaatiotaan muihin toimijoihin työkykyjohtamisen tuloksellisuudessa. Henkilöstöhallintoa tuemme muun muassa organisaation toiminnan arvioinnissa. Avullamme voi tutkia organisaation henkilöstörakennetta, seurata sairauspoissaoloja, hallita työkykyriskejä ja vahvistaa yhteistyötä työterveyshuollon kanssa. Lähiesimiehille tuotamme ajankohtaista tietoa työkykyjohtamisesta ja järjestämme työpajoja, koulutuksia ja webinaareja. Pyrimme myös lisäämään yhteistyötä työntekijöiden, esimiesten, työterveyshuollon ja HR:n kesken. Työterveyshuoltoa koskevissa asioissa tarjoamme konsultointia muun muassa työterveysyhteistyön kehittämiseen ja hankintaan liittyvissä kysymyksissä. Koulutamme työterveyshuoltoja työkyvyn arvioinnissa ja kuntoutusmahdollisuuksissa, kehitämme toimintaa yhteisten työpajojen avulla ja kasvatamme asiakasymmärrystä tietojohtamisen keinoin. Muut sidosryhmät ovat tärkeitä kumppaneitamme työhyvinvointitiedon sekä työkyvyn käytäntöjen ja kokemusten välittämisessä. Tarjoamme tutkimustietoa ja luentoja muun muassa julkisen alan työhyvinvoinnista, työkyvyn tuen prosesseista sekä työkyvyttömyyden kustannuksista. Näillä palveluilla tuemme työyhteisöjen kehittymistä ja oppimista ja rakennamme kestävää työelämää yhdessä asiakkaidemme kanssa.